Leijonan slamming. Käyttäytymistapa jalkakäytävällä, jossa yleensä mies olettaa muiden väistävän häntä reittien kohdatessa. Naisella on paljeteen kirjailtu leijonanaamio, jonka nenällä keikkuvat pyöreät aurinkolasit. Leijonan hampaina on pyöreitä helmiä, harjana susiturkista. Rooliasuna keltainen ilmalla täyttyvä puku, johon on isketty haarukoita. Kädessä valkoinen keppi. Pilvinen iltapäivä. Kulkee kadulla. Ohikulkijat törmäilevät häneen. Varmasti tuoksut. Tavallisesti on aina jotakin hajuvettä tai jotakin deodoranttia tai shampoo tai kaikki sellaiset on ensimmäiset, mitkä niin kuin huomioon. Sitten myös paljon, kun ihminen ottaa tilaa. Kun on pieni ihminen, se ottaa paljon vähemmän tilaa. Iso ihminen taas ottaa enemmän tilaa. Se antaa heti sen koon. Myös tuntuu liikkuessaan se olan korkeus. Onko hän hermostunut? Se siitä riippuen, että onko hän hiljaa tai koko ajan jotakin tekee, jotakin etsii. Ja siitä voi myös päätellä sitä, että kuinka itsekeskeinen ihminen on. Esimerkiksi kun istuu ja niin sanotut levittelee itseään. Mutta mä sanoisin, että tuoksusta lähtee. Leijonanainen kulkee yhä kadulla. Lähikuvia puvusta, jonka etumuksessa on tikkatauluja sojottavia haarukoita. Vastaantulijoiden törmäyksistä alkaa ilmestyä pelipisteitä ruudulle. Kadulla mä olen suht nopea kävelijä. Ja kun sitten niin kun sellaisella vauhdilla mennään, puuttuu näkö, että ei voi niin kun, koko ajan väistää ja lomittaa siinä muiden välissä. Sitten välttämättömästi tapahtuu törmäyksiä. Ja vielä kun ihmiset nuorempana sanoivat, että minulle ei näy silmistä, että minä en näe. Sitten erityisesti sellaiset törmäilyt. Ja miesten kanssa on mulla ollut niin kuin just sellaisia törmäilyjä, että sellaiset niin sanotut herrasmiehet, pukumiehet, kravattimiehet, miten niitä sanotaan, kellä on jo aika tanakkaa olemusta ja ne tulee päälle. Se oli jossakin, oliko joku raitiovaunupysäkki, oli lähellä siinä ja olivat varmasti menossa raitiovaunulle, että jotenkin heitä häiritsi se, että mä olin niinku tiellä, heidän tiellä. 2 niin sanottu pukumiestä ja yksi törmäsi minuun. Ja sitten kun mä pyysin niin kun anteeksi, se ärjäisi siinä jotakin, kun mä kerroin, että mä en näe, sen takia niin kun törmäsin, sitten siinä haukuttiin niin kun todella pahasti. Tavallisesti naiset itse jo niin kun pyytää anteeksi. Ja myös nuoret. Leijonanaista lähestyvä mies hiljentää vauhtiaan ja halaa häntä aivan yllättäen. Omistettu Cecilille, Zimbabwessa salakaadetulle leijonalle, jonka tapausta käsiteltiin mediassa samaan aikaan kun editoimme tätä filmiä.